Kyllä te katsojat mut tiedätte. Mä oon just se mulkku, joka aina valittaa siitä, että kun mun mielestä elokuvat ovat liian pitkiä. Mutta tällä videolla minä kerron sinulle elokuvasta, joka on pituudeltaan aivan omaa luokkaansa. Voi saakeli. Se on semmonen kuin Satan Tango, unkarilainen elokuva vuodelta 1994. Ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Bela Tarr. Ja sen pituus on 432 minuuttia, eli 7 tuntia ja 22 minuuttia, herran jumala. Semmonen katsoja kuin Superheavy Mursu tai Superheavy Valrus niin lahjoitti semmosen paketillisen elokuvia ja tää oli siellä. Ja siinä mä ajattelin sitten, että okei, mä aina valitan näistä leffojen pituuksista ja nyt mä otan haasteen vastaan ja katselen tämän kyseisen elokuvan. Tää on siis kaikkien aikojen pisin tämmönen dramaattinen elokuva, siis elokuva, joka on draama-elokuva. On niitä vielä pidempiäkin elokuvia, jotka on sitten vaikka dokumentteja tai sitten tämmöisiä niin kuin kokeellisia elokuvia. Sanotaan vaikka, mikä se yksi elokuva oli, mikä kertoo siitä, kun Andy Warholin Sleep, siitä kun se kertoo siitä, kun mies menee nukkumaan ja kuvataan se koko yö, kun se nukkuu se äijä. Ja on niitä joku semmoinen pila-elokuvakin, se maalin kuivumiselokuva, että on 12 tuntia kuvattu, kun maali kuivuu, mutta tää ei ole yksi niistä. Tää on ihan niin kuin semmoinen dramaattisesti rakennettu elokuva, missä on dialogia ja tällä ja tapahtumia. 7 tuntia ja 22 minuuttia. Nyt katsojat, minä menen katsomaan tämän ja kerron sitten teille, miltä se oikein tuntui. Oh boy. 5 minutes later. No niin, aletaan purkaa sitten. Eli tosiaan nyt on elokuva katsottu kyllä ja voi pojat, kiitoksia tosiaan vielä Superheavy Mursulle siitä sitten ja ei saakeli. Nyt ihan alkuun täytyy sanoa, älkää huoliko, mä en katsonut tätä yhdeltä istumalta. Mä katsoin tän kuntomatolta kävelleen sitten aamuisin ja siis tää vei multa suurin piirtein 7 eri kertaa, eli 7 tunnin settiä, vähän reiluja, ja siinä tuli sitten käveltyä varmaan semmoinen 45 kilometriä sitten siinä aikana, että sen verta pystyy kävelemään, ehkä vähän enemmänkin sitten, mä en nyt siitä pitänyt kirjaa sitten, ja saattaa muuten itse asiassa oikeasti, nyt kun sanoin, niin saatoin heti puhua paskaa, saattoi olla, että siihen meni 8 eri kertaa, kun mun yleensä se setti on tosiaan se pikkusen vajaa 50 minuuttia, niin saattoi olla, että siinä menikin 8 kertaa, joten se olisi sitten 40 kilometriä. No joo, ei nyt mennä siihen. Tämä nyt ei varmaankaan ollut se oleellinen asia tässä kyllä. Mutta joo, tämä elokuva tosiaan on Unkarista kotoisin, Itäblokin maasta. Se on mustavalkoinen ja se on todella niin kuin tämmöinen synkeä elokuva. Se kertoo semmoisesta syksystä tämmöisessä unkarilaisessa kylässä, joka on niin kuin tämmöinen kommunismin jälkeinen kylä pahanen ja siellä on joku tehdas lopetettu ja tällä ja kaikki ihmiset on ihan perseaukaisia. Kaikki nämä navetat ja nämä kaikki on tosi ränsistyneitä ja tässä elokuvassa about koko ajan kun ollaan ulkona niin sataa kaatamalla vettä sitten ja siis tää on tosi bleak. Tää niin kuin pelkästään tää väritön maailma niin kuin se niin kuin luo jo semmoista todella epätoivon oloista tunnelmaa kyllä tähän. Tässä on pitkiä otoksia, juman kautta. Just katsoin Wikipediasta tossa, niin mun mielestä ohjaaja sanoi, että tässä on yhteensä 115 otosta. Ja voi saasta, mieti, että jos se on jaettu tällä pituusmäärällä, 432, niin ne on aika pitkiä, keskimäärin tosi pitkiä nämä otokset. Ja hyvin kuvaavaa tässä on se, tämä elokuva alkaa, oliko se 8 minuuttia? Melkein, vajaa 10 minuuttia. Pitkä otos on kuvattu navettaa tällä, vettä sataa, ovet aukeavat. Sitten lehmät alkaa pikkuhiljaa tulee sieltä navetasta ulos ja ne tulee siihen niin kuin pihalle tällä. Ja kamera sitten hiljaa niin kuin liukuu siitä sitten sinne kadulle, missä ne lehmät jatkaa sitä kirmaamista. Ja kaikki tää on siis yhdellä otoksella. Mä olin siinä jo sitten, että tää niin kuin löi niin kuin, tiiäksä, jo niin kuin luulot tiskiin. Tai luulot pois kaikesta, että okei, hei, tämmöistä sä tuut näkee ja totta vielä. Tässä on niin kuin tosi paljon vastaavia otoksia, niin kuin mennään niihin vielä yksityiskohtaisemmin sitten. Mutta niin kuin sanottu, kommunismin jälkeen ollaan ankeissa olosuhteissa ja tää on se kylä. Mä en muista sanottiinko se kylää nimeltä missään, mutta tää varmaan voisi olla niin kuin ihan mikä tahansa tämmönen kylän pahanen, niin kuin missä tahansa näistä Itäblokin maista. Kaikki ihmiset on perseaukisia, niin kuin vähän niin kuin punoo juoniaan toisiaan vastaan ja siis semmonen niin kuin tosi tämmönen nihilistinen meininki, tiiäksä, että
ainoa niin kuin, huolenaihe on se, että mistä saadaan rahaa ja mistä saadaan viinaa kyllä jo. Sitten tässä on pari semmoista äijää, toinen niistä ukoista panee sitä toisen äijän muijaa ja sitten kun se lähtee se äijä, joka pani sitä muijaa, lähtee menee sieltä, kun se ukko tulee kotiin, niin sitten se sattuu kuuleen semmoinen suunnitelman, että okei, että mä suunnittelen kusettavani niin kuin kaikkien rahat niin kuin täältä ja sitten lähdetään meneen täältä kylästä. Ja sitten se vähän niin kuin puoliväkisin pakottaa itseensä siihen, että mä tuun teidän messiin tähän, tää on hyvä juoni ja tällä. Tämä on vaan yksi porukka siitä, että tämä oli varmaan puolen tunnin tämä niinku keskustelu siinä alussa ja sitten se päättyi siihen, kun se muija sanoi, että okei, mä menen tuonne baariin. Ja sitten siellä baarissa sitten kuullaan, että on tämmöinen äijä kuin Irimies ja Petriina, niin kuin ne on luultu, että ne on kuolleita ja on huhu pistetty kiertämään, että ne saattaa olla tulossa takaisin tänne kaupunkiin sitten, että ne oli jotenkin sellainen, en nyt mitenkään sano näitä kauhean suorasti, mutta niin kuin se mun mielestä oli jotenkin sillä, että se oliko se niitä, se oli tehnyt jotain paskaa, se oli niinku tehnyt jotain rikoksia siinä ja sitten joutunut vankilaan ja joku oli pistänyt huhun liikkeelle, että se on kuollut siinä. Mutta anyways, se on niinku iso juttu tänne näille kyläläisille, että se on tulossa takaisin siitä ja olin sillä, että very interesting kyllä. Niinku. Joo. Ja sitten tässä oli semmoinen äijä, joka niinku tekee jotain tämmöistä niinku muistikirjaa näistä kylän tapahtumista, mikä juo jotain hedelmäschnapseja ja sitten se vittuilee jollekin muijalle, kun se muija sanoo, että hei, mä en oikein jaksa enää tuoda sulle näitä viinoja, että niinku, mitäs jos kysyt jotain muutakin apua, muuta apuun vaihteeksi ja sitten se saa hirveät kilarit siinä ja sitten se on kirjoittanut ylös näitä kylän tapahtumia, niin sekin vähän pääsee selville, että okei, toi oli selvästi panemassa tätä muijaa ja nyt ne varmaan alkoi suunnittelemaan jotain juttua tällä. Niin kun, siis mä kerron tämän tosi niin kun, tällainen selkeästi. Niin kun, tää on just sitä, että niin kun, on kuvattu, kamera seisoo 10 minuuttia siinä ja se äijä on siinä ja kirjoittelee. Ottaa viinapullon, kaataa sitä lasia. Juo ja jatkaa kirjoittamista ja mutinaa siinä tällä ja kaikesta tässä kuluu helvetisti aikaa, joo. Sitten siinä oli se vitu pitkä kohtaus, kun oli siellä baarissa. Ja yksi äijä koko ajan höpöttää jotain. Mä en olisi pitänyt kirjoittaa melkein ylös tää, että mitä se höpöttää. Se on tosi rasittava. Se jankkaa sitä samaa. Ja sitten siinä niin kuin, niin paktaa. Minuutit kuluu ja sitten ne istuu sinne ja ryyppää sinne. Se yksi äijä selittää sitä paktaa. Ja sitten myös on siellä kylässä sitten juhlat ja ne kyläläiset tanssii siinä ja tässä oli kuvattu niin kuin, varmasti niin kuin useampi minuutti sitä. Kuuleman mukaan näyttelijät oli oikeasti juovuksissa, niin kun ne niin kuin tanssii semmoista niin kuin monotonista, ilotonta semmoista niin kuin, teekö, tanssirallia siinä ja tanssii ja juo viinaa siinä ja yksi on sammuneena siinä. Niin tämä on niinku se meininki. Tässä oli kans pitkä pätkä, tämä Irimies tuli sieltä kaupungista. Mä en oikein saada, nyt tässä mun täytyy sanoa, että tämä meni vähän ohi, että se on, oliko se niinku töissä tällä poliisipäälliköllä sitten, että se päästää sen niinku vapaaksi ja se jatkaa tätä jotain ryöstöpeliä, niinku elämäänsä sitten, tämmöistä petollista elämää, että se niinku työskentelee sitten poliisipäälliköllä, että se saa jonkun osuuden siitä. Tämä meni multa vähän ohi nyt valitettavasti, mutta pointti on siinä, että tämä Irimies ja sitten se Petriina lähtee kohti sitten tätä kylän pahasta. Ja sitten tässä on semmoinen pikkutyttö, joka veljensä kanssa tai joku kylän poika, niin ne hautaa rahat niin kuin maahan, että se kasvaa niin kuin rahapuu siitä sitten. Ja sitten seuraavat puoli tuntia tätä pikkutyttöä. Okei, tässä tulee tämmöinen vähän kontroversiaalinen kohtaus, mikä ilmeisesti väännettiin aika kauankin kättä tuolla Englannissa sitten BBFCn kanssa, eli sikäläisen elokuvatarkastamon kanssa, että BBFC oli sitä mieltä, että tässä elokuvassa on niin kuin eläinrääkkäystä ja tämä pitää kieltää. Ja elokuvan ohjaaja oli sitä mieltä, että ei, että heillä oli koko ajan siellä niin kuin eläinlääkäri paikalla ja että se kissa oli totutettu semmoiseen vähän niin kuin painimiseen, mitä siellä tapahtui. Siinä on tosi pitkä kohtaus. Tämä on varmasti niin kuin täysin no-no niin kuin monelle siellä, niin kuin, jos on kissaystäviä siellä katsomassa, niin täysin no-nouta katsoa tämmöistä. Se pikkutyttö niin kuin sellainen kovakouraisesti vähän niin kuin painii sen kissan kanssa, pitää sitä maassa tällä ja sitten se ottaa rotanmyrkkyä tällä ja pistää sitä siihen maitoon ja sitten mä olin sitä eikä
Meneekö tää nyt siihen? No se kissa menee litkiin sitä maitoa. Tää on kaikki yhdellä otoksella. Se menee litkiin sitä maitoa ja sitten pikkuhiljaa se alkaa kouristella ja sitten se tippuu siihen maahan. Kuuleman mukaan tämä oli tehty sillä lailla, että se oli jotain nukutusainetta, oli niin kuin annettu sille, että ei ollut oikeasti kuollut se tyttö tai kissa, vaan sitten se jatkaa sitä matkaansa ja kantaa sitä ruumista. Ja mä en tiedä miksi. Mä en yksinkertaisesti en tiedä miksi. Because of the reasons. Se tappoi sen kissansa ja sitten jatkaa matkaa ja huomaa, että se rahapuupotti on pöllitty sieltä maasta. Ja sitten se menee tälle vanhalle kartanolle ja sitten se tappaa itseensä. Se ottaa kanssa sitä rotanmyrkkyä. Tämä on tosi iloinen elokuva. Kaikki on harmaata ja sataa ja on tämmöistä sumuista tässä. Niin kuin, siis. Onko tämä ehkä masentavin elokuva, mitä mä oon koskaan nähnyt? Jos tää olisi yhdeltä istumalta katsonut, niin mä en tiedä, olisiko pystynyt katsoa. Että okei, mä en ole ehkä niin hardcore äijä, että mä tosiaan olisin katsonut sen yhdeltä istumalta. Mulla oli idea, että joku sunnuntai-päivä, että okei, mä aloitan joskus siellä, tiedätkö, 12 ja sitten se loppuu siinä niin kuin 7:30. Sitten on tytön hautajaiset sitten tää baari-illan jälkeen ilmeisesti ja sinne se irimies saapuu siinä sitten se alkaa, mä en oikein tiedä mikä äijä tää on, että se on niinku ilmeisesti tosi karismaattinen ja se saa kaikki puolelleen niinku. Siellä on varmaan 10 minuutin monologi kun se selittää, että okei, että sitten tää tyttö, mä en muista mikä sen nimi oli, niin Elina vai mikä, niin se kuoli sen takia, kun te olette niin surkeita ihmisiä. Täällä on niin surkea elämä täällä, niin sen takia se kuoli. Ja tää tosiaan jatkuu tää monologi vaikka kuinka kauan. Ja sit se keksii semmoisen, että mulla on teille niin kuin Irimies sanoo, että mulla on teille kyläläiset, mulla on tämmöinen ehdotus, että hei, mä tiedän paikan, hylätty kartano, että me voidaan kaikki muuttaa sinne. Että antakaa teidän rahat mulle, niin mennään sinne kaikki ja aloitetaan uusi elämä, että näin. Sitten nämä kaikki totta kai uskoo sitä ja antaa rahansa ja sinne ja vittuilee sille baarimikolle, että se on moro, me lähdetään nyt ja lähtee käveleen sinne. Ilmeisesti se on varmaan joku 100 kilometriä matkaa sinne se kartanolle tällainen, raahaa niitä kaikki. No ei nyt 100 kilometriä, mutta sanotaan, että parikymmentä kilometriä varmaan. Ja rikkoo, niin se oli. Tässä oli vähän tällaista mustaa huumoriakin aina silloin tällöin. Ne rikkoo kaikki huonekalut. Sitten joku tulee kysyä, että mitä te teette? Joo, me rikotaan näitä huonekaluja, ettei jätetä mustalaisille mitään kyllä. Joo. No menee se kartanolle, se on ihan vitu homeinen paska, tiedätkö, hylätty homeinen paska. Ja siellä ne sitten nukkuu ja sitten tajuaa, että ei vitsi, että meitä on kusetettu tässä. Ja meidän rahakin on hävinnyt, että irimiestä ei varmaan näy, mutta kyllä se tulee sinne sitten se irimies sinne ja sitten ne vaatii rahansa takaisin ja sitten se antaa niille rahansa takaisin ja sitten sitten se alkaa niinku torua niitä, että eikö te niinku usko muhun, että siis hei, että mä oon tosi pettynyt, että ette luota muhun, että mä tarjoan teille niinku kaikki maailmassa uuden elämän näin. Sitten ne taas menee siihen, että okei, sori, me oltiin väärässä, että ota meidän rahat takaisin, on niin kiltti, että me halutaan tää uusi elämä. Ja sitten se oli tehnyt sitten, mä en tiedä, tekikö se jotain niinku raporttia poliisille näistä kyläläisille sitten. Se oli niinku toimittanut raportti, että ilkeämielinen läskijuoppo on tehnyt tällä ja ne poliisit niinku uudelleen kirjoittaa sitä raporttia niin, ja ne hienosti muuttaa ne sanat niinku nätimmiksi. Tässäkin meni varmaan vartti tässä kohtauksessa. Joo. Siis vittu, tää on Shatan Tango, tää nimi tulee siitä, että tää on niinku tango, eli 6 eteen 6 taakse, ja tää on vähän niinku tämmönen ympyrä sulkeutuu juttu sitten tässä. Ilmeisesti tämän elokuvan niinku se idea, siis ei tässä niinku oikein tapahdu mitään. Niinku, tässä ei ole mitään konklusiivista, ei mitään niinku ratkaisua mihinkään. Niin musta tuntuu, että ilmeisesti tämän elokuvan niin kuin idea oli se, että se vähän niin kuin palautui siihen alkupisteensä, että niin kuin, tämä meni ympyrään se tarina. Se on tosi hankala seurata tästä, sen takia, että tämä on niin pitkä, mutta myös sen takia, että tämä hyppii ajassa tosi paljon tämä tarina, että niin kuin, on hankala muistaa, että että niin kuin, pitäisikö tämän tapahtua nyt sitä ennen vai tämä ja tämä ja tämä. Varmaan helpottaisi tosiaan, jos olisi katsonut sen yhdeltä istumalta. Pistäkää kommenttia, jos haluatte, että mä katson tämän koko setin vielä uudestaan yhdeltä istumalta, niin katsotaan innostuuko mä tästä haastajasta sitten, mutta voi olla niin. Mutta ympyrä sulkeutuu, tango
6 eteen, 6 taakse, 6 eteen, 6 taakse. Toista uudestaan. Se on niinku varmaan se väittämä. Ja tavallaan mä ymmärrän sitä, että tää niinku kertoo sitä tää kommunismin jälkeinen elämä, tai tää elämä ylipäänsä tämmöisessä perseen silmässä, niinku tää paskapaikka, mikä tässä on. Niin se on niinku, toistaa koko ajan niitä samoja juttuja, toistaa niinku, se pyörii niinku samaa ympyrää se koko juttu. Ja tässä on paljon semmoisia, mitä mä en ymmärrä. Se, esimerkiksi kirkon kellojen soittaja, se mikä kilistää sitä joku mielipuoleen ja sanoo, että turkkilaiset tulee ja sitten tämä äijä, mikä vakoilee muita, niin se menee suojautumaan sinne kämppään. Se on vähän niin kuin se loppuhuipennus tässä. Okei, I'm sorry, valitettavasti mä en ymmärtänyt tätä, että mä en ole kotoisin Puolasta, Unkarista vuodelta 1994, mä en välttämättä ymmärrä kaikkia näitä tämmöisiä konnotaatioita niin kuin tämmöiseen niin kuin kommunismin jälkeiseen yhteiskuntaan ja tällä, ei avautunut kauhean järkevänä kokonaisuutena kyllä, mutta siis sainpa nyt ainakin tämmöisen videon siitä puhuttua, siis jos en mä tekisi tätä videokanavaa YouTubeen, niin en mä kyllä varmaan olisi lähtenyt katsomaan. Mutta tavallaan on aika kiva, että se on nyt tullut katsottua tämä kyseinen elokuva. Tämä siis perustuu kirjaan, se unohdin sanoa tuosta alusta, että se on semmoinen kirjailija, kun 85 vuonna kirjoittanut saman nimisen kirjan, kun kirjailijan nimi oli Laszlo Krasznahorkai. Okei, en varmasti ääntänyt sitä kyllä niin kuin edes sinne päinkään. Mutta siinä kirjassa myös ja tässä elokuvassa on 12 eri osaa ja tästä justiin tulee tämä tango-systeemi. Niin kuin näin. Niillä kaikilla osalla oli oma nimi. Ne oli monesti sillain, että aina kun tuli se osa, niin ne saattoi olla hyvin sillä, että niihin olisi hyvä niin kuin lopettaa siihen, kun se osa vaihtui, niin tiesi aina sitten, mistä jatkaa seuraava kerralla kyllä. Joo. Oli muuten aikamoinen elämys kyllä. Kiitos jälleen kerran Super Heavy Mursun. Nyt on tää nähty. Mä voin antaa tämän seuraavalle, joka ottaa haasteen vastaan sitten, että haluaa katsella tämän maailman pisimmän elokuvan sitten, että mielelläni on kyllä se, joka ojentaa niin kuin valtikan seuraavalle sitten. En mä nyt kyllä varmaan usko, että mä tulen tätä enää ikinä uudestaan katsoa, mutta sanotaan nyt näin, että oli tää sinänsä tosi tämmönen tyylikäs siinä kaikessa masentavuudessa ja täytyy nostaa hattua näille näyttelijöille. Nämä on tosi aidon tuntuisia ihmisiä ja on juman kautta pitkiä monologeja tässä, että täytyy nostaa hattua siihen, että en tiedä montako ottoa on mennyt vaikka se, kun se Irimies puhuu siinä. Ai niin, tästä tuli muuten mieleen. Siinä on ihan varmasti, valehtelematta oli 10 minuutin otos, kun ne nukkui siellä mädäntyneessä kartanossa tällä ja kamera kiersi tällä niiden nukkuvien ihmisten ympäri tällä ja kertojan ääni selitti sitten, että aina mitä unta ne näkee. Mä olin sitä, siis anteeksi, kauan tää oli jatkunut. Mä iti oikein katsoa, että ei vitsi, kyllä tää on melkein 10 minuuttia tää otos. Että kamera vaan pyörii sitä samaan. Joo, sitten hän näki unta siitä ja täältä. Mutta siis olin sitä selittämässä just ennen kuin rönsyydin tähän uneen. Niin pitkiä just vaikuttavia monologeja ja varmasti on mennyt monta ottoa kyllä, että ne on saanut purkkiin. Aika mammuttimainen teos kyllä, että on ollut varmasti iso urakka tehdä tämä elokuva, mutta niin se oli kyllä iso urakka myös katsoakin. Kyllä. Tämä on mun mielestä kerran näytetty tuolla Niagarassa. Se oli joku erikoisnäytös. Mä silloin kysyin, ei oikein kauhean kauan aikaa, että olisiko ollut justiin sanotaan 3 vuoden sisään. Ja nyt siis on vuosi 2026, niin jotain tämmöistä. Ja sanoinkin Catchmatchilta, pitäisikö mennä kattoon siellä. Se nyt on tämä maailman pisin elokuva, mutta ei nyt menty kattoo. Joten siksi olikin hyvä, että tämä vika on nyt sitten korjattu, tämä Satan tangon katsomattomuus. Ja voi pojat, oli se haaste, mutta tietyllä mielellä, tietyllä kulmalla kun tämä ajattelee, niin oli se jossain määrin jopa palkitsevaa kyllä. Mä annan teille 3 tähteä, mutta se on just tämmönen kuriositeetti 3 tähteä. Ei sen enempää kyllä pysty. No niin. Kommentoi, jos haluat nähdä tämän, vai oletko kenties jo nähnyt tämän. Ja kiitos, että jaksoit katsella tämän videon meinaan. Tää oli urakka kyllä meikäläiselle.